Niin. Täällä ollaan nyt Tuomaksen luona ja mä oon luvannut nyt tämmösen maailman tulisimmat chili vetää tästä näin kitusiiniin. Ja mikäs siinä sit täytyy, kyllä sitä nyt pitäis kaikkea mitä itse on kasvattanutkin, niin pitäis uskaltaa maistaakin. Ja tosiaan niin tää laike on tämmönen Carolina Reaper, sen näköinen kaveri. Se on aika tommonen myhkyräinen ja aika pedon näköinen itse asiassa. Vai mitä mieltä? Kyllä. Kuvaaja. Kyllä. Kyllä. Ja mä pidän siitä tästä kannasta kiinni. Tuskin siitä nyt irtoa tosta ulkopinnalta mitään, mutta joo, tosiaan. Saas nähdä miten tässä äijä käy, kun vetäsee tää naamaansa. Tää on nyt vähän tämmönen miehisyyskoe nyt itse asiassa. Ollaan yhden kaverin kanssa suunniteltu, että ensi kesän kun on noita chilivestit Tampereella, niin täytyy chilisyöntikilpailuihin syödä tai osallistua. Ja, että jos ei tämmöistä pysty syömään yhtä, niin ei sit ole varmaan mitään asiaa sen Hall of Fame joukkoon. No niin, ei mitään. Aloitetaan tässä sit vaan. Maistellaan pikkuhiljaa. Helppo homma varmaan. Siellä on joku pikku kasvain siellä sisälläkin näköjään. Siinä meni kaikki kanta ja kaikki. Kyllä itse asiassa alkaa heti vähän iskeä tuo. Aika tämmönen kirpsakka tapaus. Tuoksuu tähän metripäähän. Tuoksuu ihan varmasti kyllä. Ei tää makuinen mikään ihan älyttömän huono ollut. Nyt tuli pieni hikka saman tien ja mä ajattelin tosiaan vetää tällä ihan raaka. Ilman mitään apukeinoja, ei mitään maitoja. Ne on yhveröillä sun muut. Aika. En mä vähän puhe vaikeeksi. Oi saamari. Että pitääkin ryhtyä tämmösen. Mä luulen, että sä joudut hoitaa tää puhumisen. Alkaa vähän silmät vuoltaa. Kyllä mä tää kestää. Niinku mies. Ehdottomasti ei tässä mitään. Tunne on aivan hirveä tällä hetkellä. Nyt tulee vähän aika kylmä hikikin tulee päälle. Ai saatana. Mä en uskalla pidellä yhtään mihinkään käsillä. Vähän nokka vuotaa, silmät vuotaa. Ei saamari. Mihin sitä ryhtyy? Nyt mä tunnen, kun saatana chili se menee tuo ruokatorves. Polttelee sielläkin. Kohta mulla on kauhean vattaväätetä. Huomenna sit varmaan vessassa on kiva poltteella. Ei jumalauta. Tämä on vaikea niinku salata näitä kaikkia tuntemuksia mitä Nyt mä vaan mietin kuinka kauan tää kestää. Vittu mä lähdetään niinku sika. Mä pitäis aamulla olla 9 salilla. Mä varmaan nukutaan jälkeen. Ei saatana. Näytäks mä ihan ok? Juu, kaikki hyvin. Kaikki on ihan hyvin. Mä kattelen vähän jalkapalloa tässä vaan. Tilanne on 0-1. Ketä siellä pelaa? Rotherham ja Leeds. Okei.
Mä yritän viedä ajatuksia jonnekin muualle. Ei sit tuu mitään. Sitten mä taas palaan tähän ikävään tuntemukseen. Kuola valuu pitki poskiin, räkä valuu pitki naamaa. Mä itken niinku pieni tyttö. Mitä tässä voi enää sanoa? Sano jotain oikeesti. Luksusta. Onks tää luksus? Kaikki on se arvosta. Onko? Onko? Mä tiedän, mä luulen, että mulla tulee saatana hyvä fiilis tämän jälkeen, kun mä vaan päädän tästä. Eikä tässä tarvitse mitään maitoja. Eikä joku nyt ei rasvasia maitoja. Oho. Vodka on kuulemma kaikista paras. Jotenkin mieli ottaa pieni hörkky. Sitä on tossa. Siellä on viinakauppi kyllä. Sieltä löytyy pullo Erittäin vodkaa. houkutteleva näköisen. Ei voi, mä tulin autolla tänne, niin ei voi ottaa. Mä luulen, että tää alkaa tää polta sillain niin kun ollaan vähän alamäkeä. Ei tää video niin tarjoa enää mitään kauan erityistä. Se voi Kiitetään katsojia. Ja... Kiitetään katsojia ja toivottavasti sit joku pullo jalostaa vieläkin tulisemmat chili, mitä mä pääsen sit maistaa jatkossa. Ei löytyy joku hullu, joka maistaa niitä. Ei mitään, mulla on kurkku aika liekeis kirjaimellisesti. Hengittäminen tuntuu aika kuumottavalta ja erittäin piristävä kokemus. Kiitos. Jaksoitte